Tulee kiire miehellä jo heti. Villivarsa. Joo, on villivarsa. Tää oksettaa. Mummolassa oli sama ääntä pidettiin kuin sikatanen. Uusin M-sarjalainen on muodokas ja tarmokas voimanpesä. Moottori on varustettu tuplaturbolla ja V8 tarjoaa sen 560 hevosvoimaa. Voimansiirrosta vastaa M2-kytkimellä varustettu 7-vaihteinen vaihteisto. 4,2 0-100. Joo. Olemmeko oikealla tiellä? Suurin piirtein ollaan. Hieno moottori. Simeä. Joo. Kuuluu hyvin tänne sisälle tämä. Tässä on tasauspyörästöhän tässä on. Onko tää, niin antaako tää niin oikealla tavalla niin kuin näihin mutkiin? Toivo ale. Jumalauta, tuli liukas asfaltti. Tässä alkaa taas aurinkoisin mieli. Pohjoiskaare alkaa suora. Kiitos ihana surina. Paukkuu sinne 205 kilometrin tunnissa, aika hyvä. Hyvä kyyti. No, muuttuko omat kommentit autosta tämän kuivan osuuden jälkeen? Onhan se ihan selvää, että märkä on märkää ja takaveto näillä tehot, niin kyllä se selvää, että ei se helppo paketti ole. Tänä päivänä kun on näille tehoille, sanotaan normaalisti, sulla on aina 4 pyörää vetää. Noi kaksoisturbot, että ne on vähän tulee viiveellä. Ja vielä, jos sais vaihdellaan, jos kysy, mitä mä haluaisin tämän tasan autoon jo, niin vaihtaminen voisi olla vähän nopeampaa, 1, 2 ja siitä. Se olisi vaan vedettäis näin. No me ei nyt puhuta muuten ihan superurheiluautosta. Ei, tää on 2+2. Niin. Mitä sä tykkäät? Odotapa, mä taiteilen vähän. Meidän piti tässä tavallaan lopettaa tämä ohjelmamme tähän kommenttiin, mutta Yhdellä kädellä menee paremmin kuin 2 näissä. henkinen kestävyys jää tähän niukkaille. Teille. Mitä sä tykkäät? Sellainen, sanotaan, että tätä pitää ajaa. Voiko tuota paremmin enää kiteyttää? Kiitoksia ja ensi kertaa näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.